Valtuuston kokous alkaa. Tervetuloa alkaa valtuuston kokoukseen, josta kutsu on lähetetty valtuutetuille. Esityslista on lähetetty valtuutetuille 17.5. Ja lisäksi se on ollut paikallislehdessä ja kunnan sivuilla, ilmoitussivuilla nähtävänä. Sihteeri suorittaa nimenhuudon. Ahonen Ari. On. Autio Markku. On. Lumberi Aila. On. Sitten Elomaa Jussi. On. Eskonen Tero. On. Lykman Anu. On. Kaimakka Elisa. Muissa paikalla Kari Valmo. Averinen Veikko. Herranen Sirpo. Paikalla. Intikka Kauko. On. Hokkanen Harri. Paikalla. Hokkanen Joonas. Paikalla. Kytänen Marko. Paikalla. Häkkinen Jukka. Paikalla. Jolanki Jorma. Paikalla. Kalmari Leena. Paikalla. Kautta Katariina. Poissa. Paikalla. Taipale Harri. Varajäsen Taimale Harri, merkitty pöytäkirjaan. Kauttokoukka Leena. Paikalla. Kirmanen Anne. Paikalla. Korhonen Aira. Paikalla. Kumpulainen Viljo. Paikalla. Laakso Hanna. Paikalla. Lehtonen Tiia. Paikalla. Leinonen Anne. Paikalla. Maukonen Jani. Paikalla. Nieminen Kirsi. Paikalla. Oksanen Jani. Paikalla. Pannula Matti. Paikalla. Parkkonen Pertti. Olen. Pekonen Tarmo. Olen. Kyläsäri Helena. On. Puukkonen Antti. Paikalla. Puukkonen Pasi. Paikalla. Rautanen Taavi. Paikalla. Savolainen Jyrki. Olen. Sinijärvi Kauko. On. Suuronen Arto. Paikalla. Tissari Hannu. Paikalla. Turunen Teemu. On. Valkoinen Tapio. Paikalla. Vestola Hannele. Paikalla. Viitala Markus. Paikalla. Varavaltuutettu Tommi Leppänen. Varavaltuutettu Leppänen Tommi. Merkityksi pöytäkirjaan. Paikalla on 39 varsinaista ja 4 varavaltuutettua ja sitten muut läsnä on käydä läpi. Ahvien Mirja. Paikalla. Jäppinen Erkki. Paikalla. Kiiskilä Jaakko. Paikalla. Latkapukkila Niku. Paikalla. Räikkilä Eero. Paikalla. Tolonen Juha. Paikalla. Hei, sitten siellä on Paustet Mari. Paikalla. Sitten Mikkonen Pekka. Paikalla. Sitten Laiho Janne. Paikalla. Silpolen Jussi. Paikalla. Muita viranhaltijoita Kristina Itäranta ja Pasanen Jarmo. Paikalla. Olet joku, joka nimeä ei mainittu. Eli kokous on laillisesti koolle kutsuttu ja päätösvaltainen. Sitten pöytäkirjan tarkastajat. Pöytäkirjan tarkastusvuorossa Tissari Hannu ja Suurainen Arto. Käykö teille? Käy. Ja
sähköposti, sähköinen tarkastus käytössä. Eli valitaan pöytäkirjan tarkastajaksi Tissari. Tissari Hannu ja Arto Suuronen. Sitten mennään kohtaan 1. Tarkastuslautakunnan arviointikertomus vuodelle 2018. Ja tästä varmaan tarkastuslautakunnan puheenjohtaja Hanna Laakso käyttää puheenvuoron ensin. Joo, eli tehdään sille, että pidetään nyt nämä 3 ensimmäisen pykälän puheet kaikki tänä perässä, peräkkäin. Täällä on ryhmäpuheenvuoroja, mutta pidetään eka 2 ja sitten pidetään 2. Ja Matti pitää seuraavan puheenvuoron tähän näin. Mutta Hanna, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Laukaan kunnan kehitystä leimasi vuonna 2018 niin heikko talous kuin väestökehityskin. Ennakoitua heikommat verotulot yhdistettynä laskeneisiin valtionosuuksiin johtivat tilivuoden alijäämäiseen tulokseen, joka supisti kuntamme ylijäämäpuskuria yhteensä 4 miljoonalla eurolla, kuten tiedän. Siksi ennustamista pitää tiivistää, mihin on varaa, mihin ei. Tässä mielessä perustettava talouden tasapainottamistyöryhmä on enemmän kuin tervetullut. Lisäksi ilmoille tulleista hyvistä uutisista mahdollisista valtionosuuksien noususta ei pidä liikaa hullaantua. Tulevat leasingmaksut sekä uuden sairaalan ja muiden tulevien investointien maksut tulevat kyllä pitämään huolen siitä, ettei meillä ylimääräistä pääse kertymään tulevaisuudessakaan. Tarkastuslautakunta oli hyvillään tilinpäätökseen parantuneista arviointiosuuksista. Oikeasti. Ne oli ihan todella paljon parantuneet ja siitä kiitos. Ennen kaikkea viranhaltijoille. Tavoitteissa sen sijaan on edelleen puutteita perustelujen sekä tarkoituksenmukaisuuden suhteen. Esimerkiksi tavoitteena 5-6 kadun rakentamisen sijaan tulisi asettaa tavoite esimerkiksi korjausvelan lyhentämisestä tai tietyn tason pitämisestä katuverkostossa. Lisäksi lautakunta katsoo, että kaikkiaan 100 tavoitteesta olisi varakarsia reilusti. Niinpä tarkastuslautakunta edellyttää edelleen, että toimialueet terävöittävät tavoitteitaan kuntastrategian mukaisiksi ja talousarviotavoitteiden tulisi olla paremmin yhteismitallisia. Kunnan sisäisen valvonnan ja riskinhallinnan perusteet ovat vuodelta 2013, eikä kunnassa ole niiden lisäksi laadittu tarkempia ohjeita sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan järjestämisestä ja toteuttamisesta. Tarkastuslautakunta toivoo, että asia laitetaan kuntoon mahdollisimman pian. Lopuksi haluan muistuttaa tarkastuslautakunnan toiveesta arviointikertomuksen kysymysten käsittelyn suhteen. Koska kysymyksen esittäjänä on nimenomaan tarkastuslautakunta, toivoo lautakuntamme, että se saisi myös rauhassa perehtyä vastauksiin ennen kuin ne tuodaan valtuustolle tiedoksi. Vastaukset käsittelisi siis ensin tarkastuslautakunta kokouksessaan lokakuussa ja laatisi kunnanhallituksen vastauksiin mahdolliset omat vastineensa. Tarkastuslautakunnan käsittelyn jälkeen sekä kunnanhallituksen vastaukset että tarkastuslautakunnan mahdolliset vastineet tuodaan vasta valtuuston tiedoksi marraskuussa. Kiitän luottamushenkilöitä ja viranhaltijoita hyvästä yhteistyöstä tarkastuslautakunnan tekemässä työssä. Samoin kiitän tarkastuslautakunnan jäseniä ja lautakunnan asiantuntijasihteeriämme sitoutumista vaatimassa tehtävässä. Ja näin puheeni ulkopuolelta sanon, erittäin hyvä systeemi oli se muutos, että tilintarkastaja on samalla myös lautakunnan sihteeri. Se on tuonut meidän lautakuntaan ensinnäkin
tiedonsaantimahdollisuus on saumattomampi ja se on tuonut sen toimintaan hyvin paljon ryhtiötä. Että siitä myös kiitos muutoksesta joka kilpailutuksessa. Seuraavan puheenvuoron pitää hallituksen puheenjohtaja Matti Pannula. Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tuon tässä nyt sitten tämän pykälän 3 tähän samaan keskusteluun, eli tuossa puheenjohtajistossa keskustelin, että nämä kaikki pykälät 1, 2 ja 3 käsitellään tässä ikään kuin samoilla puheilla. Nämä on toisiinsa limittyviä asioita ja nämä on sitten mielekästä myös käsitellä tässä yhdessä. Eli tilinpäätös on tämä pykälä 3. Kiitos tarkastuslautakunnalle ja Hannalle hyvästä puheesta. Tuossa on kunnanhallitukselle kyllä varmasti evästystä taas hetkeksi ja kun päästään niihin kysymyksiin vielä käsiksi. Näin. Vuosi sitten täällä tässä samaisessa kokouksessa todettiin, että meidän edellinen vuosi, eli silloin puitiin 2017 vuotta, oli melko hyvä. Silloin tehtiin tämän nykyisen kirjanpitojärjestelmän mukaan kaikkea oikein paras tulos. Nyt tässä vaiheessa meillä ei ole ihan yhtä hyvää tämä tilanne. Taloustilanne on meillä hivenen tiukempi. Silloinkin taisin mainita tuosta, että vaikka taloudellinen tilanne, tulos on hyvä, niin meillä ei ole yhtään varaa löysäällä, vaan meidän pitää tehdä tiukkaa taloustyötä. Niin meidän on pitänyt. Me lähdettiin tuohon vuoteen 2018 tekemään tuommoista noin 300 000 euron alijäämästä tulosta suunnitellusti. Siinä talousarvioprosessissa oli lautakunnilla kohtalainen rooli ja silloin ajateltiin, että lautakunnat on nyt itse päässyt paljon vaikuttaa tuohon kokonaisuuteen ja hallituksessa ei punakynä silloin viuhunut ja ajateltiin, että lautakunnat pystyy tähän sitoutumaan. Ja sanon jo tässä vaiheessa, että lautakunnat onkin sitoutunut noihin tekemisiinsä. Yhtä kaikki meillä oli syksyllä 2018 asti tilanne varsin hyvä, näytti, että kaikki menee ihan suunnitellusti. Alkusyksystä kuitenkin saatiin saatiin ensimmäisiä tämmöisiä negatiivisia kaikuja tuolta Verohallinnon ja Kuntaliiton verotuloennusteista ja silloin näytti, että noin 2,1 miljoonaa ollaankin jäämässä tai että meille tuloutetaan vähemmän kuntaveroa kuin mitä meillä oli aiemmin ennustettu. Mehän ollaan tehty talousarviossa tuo tulovero määrä ennustaminen noitten tai ennakointi näiden Kuntaliiton ja Verohallinnon yhteisen ennakoinnin pohjalta. Se on kyllä varsin hyvin pitänyt aina ennen paikkaansa. Nyt tosiaan kävi sitten noin, että jo silloin alkusyksystä oli se tieto, että 2,1 miljoonaa mennään siinä pitkäksi. Lopultahan se niin kuin kasvoi yhteensä 2,8 miljoonaa tuo verotulojen vähäisempi tulotus meille. Eli suoraan tuloksesta pois. Viime vuonna Laukaassa kävi siinä mielessä ihan hyvin, että meidän äidit ja isät pääsi töihin. Meillä oli työttömiä selvästi vähemmän kuin aikaisemmin. No se tietysti tarkoitti kääntäen sit sitä, että lapsia vietiin myös enemmän päivähoitoon, mikä on suorasti kyllä hyvä asia, että ne vanhemmat on töissä ja lapsille viedään. Lapset saadaan sitten hoitoon ja niin edespäin. Mutta tämä kuntatalouden näkökulmasta tarkoittaa sitä, että ne kustannukset, mitä tästä kokonaisuudesta aiheutuu, ne tulee kunnalle heti maksettavaksi, mutta ne verotulot tuloutetaan kunnalle vasta myöhemmin. Näin ollen tämä oli yksi merkittävä kokonaisuus, mikä vaikutti myös meidän tuloksen pienentymiseen. Ja toki kolmantena sitten muutenkin tuolla perusterveyden puolella meidän nuoriso ei kaikilta osin ole voinut esimerkiksi kauhean hyvin ja siellä on huostaanottoja ja sun muita. Jouduttu tekemään sitten kohtalaisen paljon ja tämä kokonaisuus, nämä verotulot ja nämä muut yhteensä, niin tarkoitti, että mentiin noin 4 miljoonaa euroa sitten pakkaselle. Monilta osinhan nämä nyt oli semmoisia, että mitä me näille olisi voitu tehdä, esimerkiksi tuo verotuloennuste, niin kyllä se vaan nyt tuommoinen juttu on, että tullut 2,8 miljoonaa jäähän niin ennusteista, niin ei me meidän taloudesta pystytä tuommoista kirimään pois tuon kuukauden aikana. Ei kerta kaikkiaan sitten millään. Ja. No ennen kaikkea sitten noista terveydenhuollon, viittaan nyt näihin vaikkapa huostaanottoihin, niin nämä on sellaisia kustannuksia, mitkä
mitkä me totta kai maksetaan ja ne meille kuuluu. Mutta mitäpä me näillekään olisi oikeastaan voitu tehdä? Mä jaksan uskoa näin, että siinä monien lasten ja nuorten osalta kävi nyt niin, että siinä ikään kuin niitä huonoja putkia on saatu poikki. Ja tota, jospa nyt meidän lapset ja nuoret vois sitten aikaisempaa paremmin. Näin. Meidän toiminta on kunnassa itse asiassa monilla mittareilla varsin järkevästi toteutettua. Esimerkiksi vaikkapa noi meidän koululaisten hinta, paljonko kunta maksaa per oppilas kouluvuodesta, niin on varsin kilpailukykyinen moniin kuntiin verrattuna. Ja monet muut palvelut meillä tuotetaan myös taloudellisesti varsin järkevästi ja hyvin. Et siinä mielessä meillä ei niinku toiminnassa ole mitään semmoista erityistä yhtä isoa. Tuossa äsken Jaakolta kysäisinkin, että semmoisena yllärin kysymyksenä, että mikä on semmoinen 2018 vuoden taloudessa, tai ei anteeksi taloudessa, vaan toiminnassa nimenomaan semmoinen niinku isoin haaste tai mitä siellä oli, niin siinä nopeasti yhdessä päihkeltiin, että ei sillä itse asiassa ollut mitään. Meidän toiminta meni varsin niin kuin hyvin, tämmöinen operatiivinen. Meidän organisaatio soi ihan hienosti ja niin edespäin. Että siellä niin kuin, siinä mielessä, totta kai siellä niin kuin tuossa tarkastuslautakunnan puheenvuorossa ja varmasti siellä kysymyksessä ja palautteessa, niin kyllä meillä kehittämistä ei meillä siinä mielessä meni hyvin, että meidän ei mitään tarvitsisi tehdä, mutta ei siellä mitään niin kuin isoa hirmukriittistä kuitenkaan ole. Kunnan kokonaisuuskuva on niin kuin ihan ok-tasolla, vaikka siellä on noita talouden aiheuttamia harmaita hiuksia. Niin, mitä tämä tilinpäätös sitten niin kuin meillä näyttää tuonne tulevaisuuteen, niin tuossa Hanna viittasikin omassa puheenvuorossa tuohon, että asukasluku, me ollaan totuttu täällä Laukassa 2000-luvun ajan siihen, että meillä keskimäärin 140 asukasta tulee lisää. 2018 vuonna meidän asukasluku pieneni, 17 sen ipinnapin kasvo, 16 oli vielä hyvällä tasolla. Eli se ikään kuin se käyrä on siinä niin kuin hivenen huolestuttavaan suuntaan, mutta ei nyt ole kuitenkaan asia, missä tarvitsisi paniikkinappulaa painaa. Me tiedetään, että tänä vuonna meille valmistuu kerrostaloja, viime vuonna ollaan saatu Vihtavuoresta tontteja myyntiä, tänä vuonna valmistuu omakotitalo ja niin edespäin. Tämä vuosi tulee kaikesta päätellen olemaan sitten tässä suhteessa positiivisempi, mutta toi on kuitenkin yksi semmoinen pieni signaali tässä kolmen kokonaisuudessa, mitä tässä käy läpi. Ja mikä meidän niin kuin kuntataloutta, toinen näkökulma näistä ikään kuin haasteista on, että mikä meidän kuntataloutta nyt niin ikään kuin rasittaa, niin kyllä se vaan näin, kun me ne palvelut järjestetään varsin järkevästi taloudenkin näkökulmasta, niin se näyttäisi nyt siltä, että niin kuin me ollaan monesti näitä puhuttu näitä juttuja, että meidän tulot ei meinaa riittäisi niihin menoihin. Meillä ei ole niissä menoissa ihan järjettömän paljon löysää, että me voitaisiin sieltä niin helposti sanoa, että tuo napsitaan pois. Kyllä me tarkoittaisi vaan selkeästi lisää tuloja. Me tiedetään se, että me ollaan yhteisöverossa Keski-Suomen huonoin per asukas ja niin edespäin. Me ollaan vuosia sitten valittu linja, että me laitetaan meidän julkiset rakennukset kuntoon. Meillä koulut alkaa olla aika hienolla jamalla, mutta se kääntää taas tarkoittaa sitä, että me itse maksetaan ne pois ja kaikki investoinnit. Vielä kun me nämä pari Vihtavuoren ja Kirkonkylän isot investoinnit saadaan maaliin, niin meidän velat ja vastuut alkaa olla tuolla 150 miljoonaa euroa. Ja kun tämä yhdistetään tähän, näistä kolmesta asiasta muodostetaan tämmöinen kokonaiskuva. En vieläkään sano, että meillä on niinku paniikkinappulan painamisen aihetta, mutta niin kuin Hanna tuossa jo viittasi, niin meillä on nyt tarvetta lähteä tasapainottaa sitä meidän taloutta, perustaa taloustyöryhmä, jolla katsotaan, että miten me tämä homma niinku hoidetaan. Mutta kyllä me tarvitaan johdonmukaista kehittämistyötä. Samalla kun me katsotaan, että mistä me pystytään ikään kuin euroja vähän nipistämään, niin meidän pitää koko ajan tehdä aktiivista työtä sen eteen, että me saadaan niitä tuloja lisää. Me kaikki tiedetään, mitkä on ne kunnan tulolähteet, ja kyllä ne verotulot on. Meillä ei ole varaa itse asiassa jäädä tässäkään vaiheessa siihen, että me istutaan ja maataan ja odotellaan, että mitä tässä tapahtuu. Me käydään kuntakentässä koko ajan aika napakkaa kilpailua tässä Keski-Suomen sisällä, Suomen sisällä ja niin edespäin. Kyllä meidän pitää Laukaassa olla kunta, joka on siellä voittajien joukossa. Meidän pitää jatkossa pystyä siihen kasvuun. Meillä on kuntastrategia on merkattu asukasluvun kasvutavoitteeksi 1%, noin 150
vähän päältä asukaskasvua vuodessa. Ja kyllä se on se, mitä meidän pitää vaan aktiivisesti tavoitella. Totta kai meidän pitää jossain vaiheessa pohtia, että lähdetäänkö me sinne kasvuun rakentaa sitä aktiivista kasvua yritysten kautta vai asukasten kautta vai näiden jonkunlaisena niin kuin sekoituksena. Ja kyllä mä näkisin tänne, että jonkunlaisena sekoituksena mennään, mutta meille ei ole varaa lähteä nyt näin. Että meidän täytyy tehdä todella tarkkaa ja johdonmukaista politiikkaa sille, että laukaa pysyy kasvu-uralla. Nyt me ollaan pienessä notkossa, mutta tästä me noustaan ja mennään eteenpäin. Tässä oikeastaan ne, mitä tuosta talon tilinpäätöksestä ajattelin sanoa ja myös omalta puoleltani. Kiitos teille kaikille tästä tilinpäätösvuodesta 2018 ja myös tästä keväästä. Ja tässä vaiheessa oikeastaan kiitos myös omasta puolestani kunnanhallituksen puheenjohtajana. Tämä 2 vuotta meni yllättävän nopeasti ja tämä on nyt viimeinen tilinpäätös, mitä kunnanhallituksen puheenjohtajana olet se teille esittelemässä. Ja minusta tuntuu, että yhteistyö on ollut kaikkien ryhmien kanssa tämän 2 ensimmäistä vuotta oikein mallikasta ja hyvää, ja ollaan pystytty tekemään työtä laukaa eteen niin kunnanhallituksessa kuin myös tässä valtuustosalissa. Kiitos teille kaikille ja oikein mukavaa kesää. Ja sitten seuraavan ryhmäpuheen, jota mennään ryhmäpuheenvuoroihin, niin keskustan ryhmäpuheenvuoron pitää Ari Ahonen. Rouva puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja läsnäolijat. Tässä on nyt tarkastuslautakunnan toiminnassa, niin kuin monella muullakin, niin 2018 oli ensimmäinen täys kalenterivuosi ja siinä on lähetty ja siinähän on tarkastuslautakunnalla paljon tehtävää, kun meillä ei ole oikeastaan kuin 2 työkalua. Se on talousarvio ja sitten tilinpäätös, että sitä kautta seurataan mikä on toteutuma ja onko toimittu lakien ja asetusten mukaan ja niin poispäin. Ja kun tilinpäätös saadaan sitten, niin meillä on pari kuukautta aikaa tehdä sitten arviointikertomus, mutta se onnistuu todella hyvin, kun mehän ollaan ainut ammattilautakunta, jota ei tarvitse tänään valita uudelleen, vaan ne hoitaa tehtävänsä edelleen. Ja kunnanhallituksen puheenjohtajalle kiitokset, että kehuit tarkastuslautakuntaa, mutta meitä on 5 jäsentä ja me ei olla aplodiriippuvassa. Ja olen ottanut tuosta 3 kohtaa tuosta kirjasta. Arviointikertomus on muuten todella, todella hyvä ja se sisältää sitten lukuja ja sieltä voi katsoa, että onko asetetut tavoitteet toteutunut ja niin poispäin. Ja ensimmäisenä lähden tuosta kuntastrategiasta. Kuntastrategiahan tehdään aina valtuustokauden alussa ja nyttenkin on siinä on 6 kohtaa ja siitä on 2 toteutunut ja puolestaan 4 tavoitetta on täällä. Eli siinä on Laukaan kunnan taseessa on 50 miljoonan euron puskuri ja siinä ei ole, että nyt on tämä puskuri, se on mennyt alle 5 miljoonaa. Sitten on vuosikate, kattaa poistot 100-prosenttisesti. Siinä on toteutuma 59,5. Ja lainakanta on matalampi kuin Suomen kunnissa keskimäärin. Tällä hetkellä Laukaan kunnan lainakanta on 2,8% maan keskiarvoa korkea. Ja sitten yksi asia, mikä oli, en muista milloin se tehtiin se tavoite, että asukasluku on 20 000 ja me ollaan sitä 1000 jäljessä. Ja kun tehdään kuntastrategiaa tai talousarviota, niin se on jokaisen valtuutetun laitettava mieleensä. Se on sitova.
niihin sitoudutaan, niihin tavoitteisiin. Jos matkan varrella ei huomata, että tulee muutoksia, meidän on tehtävä korjausliikkeitä, että siihen onnistetaan, mutta sitten talousarviosta muutama sana, että Laukaan kunnan talouden kehitys 2018 oli negatiivinen, joka johtui verotulokertymä- ja valtionosuuksien laskusta, että kyllä tämä ennustettavuus täytyisi omalla tavalla olla vähän parempi, että ei katsota sokeasti jonkin kuntaliiton ennusteisiin, vaan toteutumiin. Kun ajattelee joskus aikaisemmin, niin tulosyksikö teki osavuosikatsauksia ja niin poispäin sitten neljännesvuosi sillä lailla. Ja sitten jos siellä oli miinusmerkkistä, niin se yritettiin korjata sitten sen. Ja kun sanotaan ihan suoraan, niin Laukaan kunnan talous ei enää ole tasapainossa, vaan kunnassa on jouduttu syömään ylijäämäpuskuri. Eli sieltä on otettu nyt 4 miljoonaa, ja puskurihan on syntynyt siitä, kun vesilaitosyhtiötkin, että ei siitä sen enempää, mutta sitten investoinneista muutama sana. Ja sen verran vielä tuosta taloudesta, että kun lähdetään talousarviota tekemään ja tilinpäätöstä, niin ei voida tietoisesti lähteä tekemään alijäämästä sillä perusteella, että meillä on taseessa rahaa. Sehän on kuin ampuisi itseänsä jalakaan vähän, mutta noista investoinneista ja hankesuunnitelmista, niin hankesuunnitelmathan tulee valtuuston hyväksyttäväksi. Ja sen jälkeen, kun valtuusto on sen hyväksynyt, niin se ei tule enää sitten valtuuston. Se menee lautakuntien, kenenkä toimialaan ne kuuluu, tekninen lautakunta ja sivistyslautakunta yleensä koulupuolella tilaajana siinä. Mutta siellä on hankesuunnitelmat. Ajattelin sitä, että kun se tuu vaan valtuustoon, niin se olisi jo hyvin pitkälle aikataulutettu ja tehty sillä lailla, että jos siinä menee parikin vuotta aikaa tai enemmänkin, niin ne on sitten miljoonia ne muutokset, ja sitten on lisämäärärahan pyyntitarve, niin kuin nyt ajatellaan Vihtavuoren koulussa on 4 miljoonaa ja koulumäärin pitäisi olla 4 miljoonaa ja niin päin. Ja sitten hankesuunnitelmat, kun tehdään, niin olisi hyvä, että siinä olisi tavoitehinta 4 miljoonaa, se olisi kokonaiskustannus. Tällä kertaa ei muuta, ja kiitoksia. Ja tämä oli ryhmäpuheenvuoro, ja ohjeistettiin ennen puhetta, että ajattele, mitä sanoo, että sano, mitä ajattelet. Joo, sitten Vasemmistoliiton ryhmäpuheenvuoron pitää Vilja Kumpulainen. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja läsnäolijat. Laukaan Vasemmistoliiton valtuustoryhmä on käynyt tarkastuslautakunnan arviointikertomusta läpi ja kirjannut tänne seuraavia. Tarkastuslautakunta arviointikertomuksessa on perehtynyt kuntastrategian asettamiin tavoitteisiin. Tarkastuslautakunta on arviointikertomuksessa toteuttanut, mitä on säädetty kuntalain 121 pykälässä. Tarkastuslautakunta on myös huomioinut uutena kesäkuusta 2017 alkaneen
luottamushenkilöiden ja kunnan johtavien viranhaltijoiden sidonnaisuuksia sekä saattanut me valtuuston tiedoksi. Toimintaympäristö. Laukaa asukasluku on laskenut 49 hengellä johtuen muuttotappioista ja syntyvyyden laskusta. Asiaan on kuitenkin tehty korjausliike. Kunta on hankittu lisää rakennusmaata ja siten pystytään tarjoamaan kipeästi kaivattuja rakennustonttia, kunhan huolehtimme muuten kunnan elinvoimaisuudesta. Kunnan tuloskehitys on negatiivinen. Vuoden 2018 alijäämä on noin 4 miljoonaa johtuen ennakoitua heikommasta verokertymästä sekä valtionosuuksien laskua. Kuntatalous täytyy saada tasapainotettua ja se vaatii tasapainottamisen työryhmää, mihin on jo kunnan johtajan toimesta ryhtynyt. Kiitos siitä. Positiivista on, että Laukaan työttömyys on laskenut edellisvuoteen verrattuna. Työttömyysaste on Laukaassa ollut 9,6%. Sitten tavoitteiden toteutumisesta muutamia. Tarkastuslautakunta on ottanut tarkastelussaan huomioon valtuuston asettamat toiminnalliset ja taloudelliset tavoitteet. Muutama poiminta tavoitteiden toteutumisista, eli ne vihreät pallukat. Sieltä on koottu muutamia. Henkilöstön työkyky säilyy hyvänä. Metsätiloja hoidetaan hyvin. Sosiaalityö- ja vammaispalvelujen toimintakate, sekin on tasapainossa. Vanhusten palvelujen toimintakate on myös siellä vihreiden palkoiden puolella. Ja lakisääteisiä kodinhoidon tukea on maksettu 595 lapsesta kuukaudessa. Tässä muutamia. Mutta punaisia palkoitakin on jonkin verran. Eli tekemistä siitä vielä riittää. Kiitokset tästä tarkastuslautakunnalle ja valtuustolle. Mehän täällä päätöksiä tehdään. Ja pysy siinä. No niin, ja ryhmä... Laitan niin kuin sähköistä. Tuosta paperista. No niin, ja keskustelu asiasta jatkuu vielä tämän pykälän kohdalla. Sitten siirrytään, me käsitellään nämä kolme yhtä köyttä tästä saman tien, niin sitten seuraavat ryhmäpuheenvuorot koskee lähinnä tätä tilinpäätöstä, 2018 tilinpäätöstä, ja siellä ryhmäpuheenvuoron keskustalta pitää Harri Hokkanen. Arvoisa rouva puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Arvioidaan tilinpäätöstä 2018. Viime vuosi oli valtuuston ensimmäinen täysin vuosi ja nyt ollaan nähty jo kaksi täysin toisistaan poikkeavaa tilinpäätöstä. Ensimmäinen todella positiivinen ja toinen todella negatiivinen. Vaikkakin nämä laskee yhteen, niin miinukselle mennään. Viime vuoden talousarvion laadinnan Kuntaliiton verotuloarvio, kun olisi ollut edes sinne päin, niin korjaavia toimenpiteitä olisi voinut tehdä jo talousarvion tekovaiheessa. Kun elokuun tarkennettu valtakunnallinen verotuloennuste tuli, oli jo liian myöhäistä tehdä korvaavia toimenpiteitä. Tai korjaavia toimenpiteitä. Niin kuin tässä on kuultu, että ne mitkä siihen vaikutti tilinpäätökseen, oli ne verotulojen ja valtionosuuksien tippuminen. Ja samalla toimintamenojen budjetoitua suurimmat kulut. Sitten toimintakulut, että vaikkakin Laukaassa tuotetaan laadukkaita palveluita, niin kuin Matti totesi, niin varsin kustannustehokkaasti, että sieltä on haasteellista niitä sitten lähtee nipistämään, ettei sieltä mitään tosi suuria potteja tulee saamaan. Mutta
kuitenkin viime vuosi sai aikaan muutoksia talousarvion prosessin laadintaan. Nyt lautakunnissa alkaa näinä päivinä talousarvion laadinta työ ensi vuotta varten, kun viime vuonna sitä alettiin käsitellä vasta loppukesällä. Keskustan maakuntaryhmä pitää huolestuttavana kunnan väkiluvun vähenemistä. Erityisesti työikäisten määrän vähentyminen tulee vaikuttamaan verotulokertymään merkittävästi. Kun samalla kunnan lainakanta jatkaa kasvua investointien takia, investointien kustannusten nousua tulee tarkastella kriittisesti, mihinkä meillä on oikeasti varaa tässä talousvaiheessa. Korkotulojen muutokset tulee näkymään haasteena rahoitusmenona. Tähän pitää pystyä vastaamaan tulopuolta lisäämällä. Niin kuin todettiin tuossa, että edelleen ollaan siinä yhteisöverotuotossa jäljessä, että tässä meillä on paljon parannettavaa. Elinvoiman puolella kyllä meillä on aktiivisia asukkaita ja yhteisöjä ja yrityksiä, että tässä kunnan pitää olla tukemassa vaan ja tsemppaamassa lisää. Keskustan valtuustoryhmä mielestä on tärkeää kiinnittää huomiota siihen, että laukaalaisten lasten hyvinvointi ei ole kasvanut. Vaikkakin ollaan panostettu ennaltaehkäisevään työhön, esimerkiksi HYPE-keskuksen kautta. Lastensuojelun perhetyön nettomenojen kasvu on ollut rajua viimeisenä kahtena vuotena. Erityisenä budjettiylityksenä ei näy tänä vuonna se, kun kuitenkin viime syksynä laitettiin 1,3 miljoonaa euroa budjettiin lisämäärärahaa lastensuojelun avolaitos- ja jälkihoitoon. Keskustan valtuustoryhmä kiittää viranhaltijoita asioiden valmistelusta ja kunnan työntekijöitä työpanoksesta kunnan eteen. Kiitokset kunnanhallitukselle. Kiitokset Matille. On ollut varsin mielenkiintoista keskustelua meille. On kyllä väännetty rautalangastakin monta asiaa, mutta nyt on ehkä ymmärretty sitten. Kiitokset valtuustolle myös viime vuoden yhteistyöskentelystä. Keskustan valtuustoryhmä hyväksyy tilinpäätöksiä ja myöntää vastuuvapaareja. Toivotetaan samalla hyvää kesää kaikille ja perinteisesti hyvät heinäntekokelit kaikille. No niin, ja sitten seuraava ryhmäpuheenvuoro, eli SDP:n ryhmäpuheenvuoro pitää Tarmo Pekkonen. Arvoisa valtuuston puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Keskeisin huomio tilinpäätöksestä on, että talous ei ole tasapainossa. Kuntataloudessa tasapainon mittarina pidetään sitä, että vuosikate kattaa poistettu. Kunnassamme vuoden 2018 tilivuosi oli huomattavan vahvasti alijäämäinen. Ja vuosikatekatto on vain 30,9% suunnitelman mukaista poistoista. Tähän on reagoitava mahdollisimman nopeasti, tarkoittaa siis nyt heti. Kunnan talouden negatiiviseen kehitykseen vaikuttivat valtionosuuksien ja verokertymien lasku. Verotulojen laskun taustalla olivat kilpailukykysopimus, verojärjestelmän aiheuttamat vaikutukset ja ennätyssuuret veropalautukset. Kunnan talous on siis vuonna 2018 kehittynyt erittäin heikosti, mutta samalla kunnan palvelutaso on säilynyt hyvään. Tämä on taloudellisen tasapainon kannalta erittäin ongelmallinen yhtälö. Arvoisat valtuutetut, Laukaa ei tosin ole yksin kuntatalouden myllerryksessä, sillä noin 2/3 Manner-Suomen
kunnista teki negatiivisen tuloksen. Taustalla on kuntatalouden voimakas eriytyminen kuntien välillä. Ilman Helsingin, Espoon ja Vantaan positiivista tulosta Manner-Suomen kuntien talous. Tulos olisi lähes 500 miljoonaa alijäämää. Väestönkasvu on kääntynyt negatiiviseen suuntaan ja mittava investointiohjelma tuo hankintavelkojen lisäksi runsaasti myös käyttökuluja. Siksi kaikkia suunnitelmia suunnitteilla olevia ja alkavia rakennushankkeita on vielä katsottava sillä silmällä, onko tiloissa tiikimistä. Sosiaalidemokraattisen valtuustoryhmän mielestä jatkossa kaikissa rakennushankesuunnitteluryhmissä pitää istua myös joku kokonaisuudesta vastuussa oleva, esimerkiksi poliittinen päättäjä, etteivät suunnitelmat ole toiveiden tynnyreitä ilman taloudellisia seurausarviointia. Lasten ja nuorten hyvinvointipalvelujen suhteen, vaikka taloutta joudutaan tasapainottavaan, on mielestämme vielä tämä vuosi katsottava, mitä tuloksia ennaltaehkäisy tuo, ei kuitenkaan loputtomia. Hallitukselle on esitelty ensimmäisiä lukuja tulevien vuosien kokonaisvastuusta. Tilanne on sellainen, että pelkillä säästöillä, joita on myös toteutettava, emme selviä. On pystyttävä realisoimaan uusia tarkasti suunniteltuja tulomahdollisuuksia ja verotuloja sekä huolehdittava lisämuutonien väestön kasvun kääntämisestä kasvu-uralle. Strategiamme mukaisesti elinvoimasta on huolehdittava pitkäjänteisesti. Jos supistavan ja vain säädettävän linjan valitsemme, se tarkoittaa jatkuvaa palvelujen heikentämistä ja kasvukunnan kuolonkiehtoa. Seuraava ryhmäpuheenvuoro on vihreiltä ja sen pitää Hannelle. Arvoisa rouva puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Kun mä viime vuonna tässä samalla paikalla pidin puhetta kunnan tilinpäätöksestä, pohdin kunnan tulevaisuuden näkymiä ja erityisesti sote-uudistuksen kohtaloa ja totesin näin. Toivomme valtakunnan tason päätöksiin kauas katsovaa järkeä, jossa etsitään yhteiskunnan ja sen jäsenten parasta, ei politikoida oman viiteryhmän pussiin. No, nyt me kaikki tiedetään, miten siinä sitten kävi. Ja nyt parhaillaan neuvotellaan uuden hallituksen ohjelmasta ja kuten me ollaan nähty, hallituksen linjaukset vaikuttaa todella paljon meidän kuntalaisten arkeen ja siihen, millaisia päätöksiä meidän valtuutettujen pitää täällä valtuustosalissa tehdä. Viime vuoden tilinpäätöspuheessa me iloitsimme kunnan erinomaisesta tuloksesta. Tänä vuonna puheiden sävy on toinen, vaikka ei me Laukaassa olla tehty mitään väärää tai harkitsematonta, tai ei me mun mielestä olla myöskään jätetty mitään tekemättä. Tilinpäätöskirjassa todetaan, että kuntataloudelle vuosi 2018 oli historiallisen heikko. Noin 2/3 Manner-Suomen kunnista teki negatiivisen tuloksen ja kuntasektori velkaantui noin 1 miljardilla eurolla. Tilikauden tulos on 2000-luvulla ollut vain muutamana vuotena heikompi. Kuntien toimintamenot kasvoivat yli 3% samaan aikaan, kun verotulot ja valtionosuudet laskivat. Koko kuntasektorin vuosikate heikkeni lähes kolmanneksen. Ja tuloksen ennakointia vaikutti se, että tämä valtakunnallinen ennuste verotulojen toteutumasta heikkeni vuoden aikana. Tämä on mun mielestä tosi tärkeää muistaa, että miten tähän on tultu, ennen kuin me itseämme kovin täällä ruoskitaan. Laukaassa päädyttiin tekemään muutamia melko äkillisiä toimintaan kohdistuneita leikkauksia, jollaisia ei toivottavasti jouduta tänä vuonna tekemään ja joita pitäisi aina välttää. Laukaan verotulot laski 2%, ja tähän vaikutti erityisesti kikysopimus ja ennätyssuuret ennakon palautukset. Kuntien toimintakate heikkeni vuonna 2018 jopa 3,8%, ja toimintakuluja kasvattivat muun muassa ikärakenteen muutokset ja heikkeneminen, päivähoidon kysynnän kasvu ja pitkäaikaistyöttömyys ja maakuntauudistuksen valmistelu. Lopullista summaa me ei tästä tiedetä, mutta luvut, mitä täällä on heitelty, niin on ollut aikamoisia. Miinusta tuli myös valtionosuuksien laskusta. Laukaan kunnan valtionosuudet laski suhteellisesti 1,8%.
ja tulevaisuudesta. Julkisen talouden puskurit on erittäin ohuet kohtaamaan seuraavaa laskusuhdannetta. Vuonna 2018 julkisen talouden ennustetaan olevan 2 miljardia euroa alijäämäinen, valtionhallinto 3,1 miljardia ja kuntatalous 1,4 miljardia euroa. Eli tosi isoja haasteita on seuraavalla hallituksella ja meillä täällä kunnissa. Tilinpäätöksessä luetellaankin paljon paikallisia riskejä ja haasteita tulevaisuudelle yleensä. Yksi mainittu on kuntalan uudisrakennus ja väestötilat, jotka ehdottomasti tarvitaan sisäilmaongelmien takia. Ja minusta on hienoa, että me ollaan oltu tästä yksimielisiä, että tästä ei ole lähdetty mitenkään populistisesti politikoimaan tällä asialla. Omia suuria haasteita asettaa sote-uudistuksen kariutuminen, mutta toivotaan, että uuden hallituksen työ pääsee jatkumaan niin, että kustannukset ei karkkaa ja asiakkaat saavat palvelunsa. Ryhmämme toivoo, että Laukaassa kiinnitetään entistä tiukemmin huomiota sekä lääkäri- että hammaslääkäripalvelujen saatavuuteen. Tämä jälkimmäinen on ollut jo tosi pitkään heikkoa, mutta tämä ensin mainittu on heikentynyt viime aikoina. Jonot kiireettömiin lääkäriaikoihin on ajoittain tosi pitkät, ja näitä palveluja on jouduttu myös ostamaan yksityisiltä tuottajilta. Monet toimialat on kuvanneet tässä tilinpäätöskirjassa toimintaansa ja sen kehittämistä laajasti ja havainnollisesti. Monenlaista hyvää on tehty ja koko ajan käynnissä. Jälleen kerran me kuitenkin halutaan nostaa esille tuo vapaa-aikatoimen kuvaus. Tästä ollaan puhuttu monet kerrat ennenkin. Vapaa-ajan palvelut on kunnalle eräänlainen käyntikortti. Se voi olla juuri se houkutus, joka luo sitä vetovoimaa, kun me ollaan siitä paljon puhuttu. Ja vapaa-aikatoimen toiminnallisista tavoitteista mainitaan täällä ainoastaan taas liikuntatilojen käyttöastia ja jaettujen avustusten summa. Me toivotaan, että tavoitteiden asettaminen ja toiminnan kuvauksen täytyy olla kunnianhimoisempaa. Toivomme tähän lopultakin parannusta. Vapaa-aikatoimia täytyy kehittää vähintään yhtä lailla kuin kunnan muitakin toimintoja. Ja siinä on paljon mahdollisuuksia, joilla voidaan luoda vetovoimaa ja näkyvyyttä. Ja siellä varmasti tehdäänkin tosi hyviä asioita, mutta ne pitää tuoda myös näkyviksi meidän tietoa. Kysymys, joka meitä eniten pohdituttaa, on se, miten meidän rahkeet riittää laadukkaan toiminnan järjestämiseen jatkossa. Kun talouden tasapainottamisryhmä aloittaa työnsä, me toivotaan, että esitykset eivät aja esimerkiksi varhaiskasvatusta ja opetusta entistä ahtaammalle. Viestit sekä varhaiskasvatuksen että opetuksen puolelta on selvät. Toiminnassa ei ole enää kiristämisen varaa käytännössä miltään osin. Ja kun taloutta tasapainotetaan, muistetaan, että Laukaa tuottaa jo nyt palvelunsa erittäin edullisesti, niin kuin tässä monet on jo maininneet. Ei kiristetä ruuvia liian tiukalle, vaan otetaanpa mallia Suomen jääkiekon kultajoukkueesta, luotetaan vahvaan yhteistyöhön, hyvään, rakentavaan ilmapiiriin, jossa kehitämme kuntaa entistäkin vetovoimaisemmaksi ja yhä vaan paremmaksi paikaksi asua. Yksi meidän ryhmän mielestä tärkeä kehitettävä asia on Jyväskylän seudun joukkoliikenne, joka nivoo meidät tiukemmin osaksi kaupunkiseutua. Ja samalla me toki edelleen säilytämme maaseutumaisuutemme ja sen myönteiset puolet, kuten luonnon, viihtyisyyden ja rauhan. Näillä sanoilla Laukaan vihreä valtuustoryhmä kiittää viranhaltijoita ja valtuutettuja yhteistyöstä ja toivomme samanlaista ja viisaita päätöksiä jatkoon. Ja keskustelu näistä kolmesta pykälästä jatkuu vielä. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Eli nyt mennään sitten kohta kohdalta. Eli kohta 1. Tarkastuslautakunnan arviointikertomus vuodelta 2018 merkitään valtuustolle tiedoksi saatetuksi. Ja kohta 2. Tilintarkastajan tilintarkastuskertomus vuodelta 2018 merkitään myös valtuustolle tiedoksi. Sitten mennään kohtaan 3. Ja siellä on tarkastuslautakunnan esitys. Tarkastuslautakunta antaa 14.4.2019 päivitetyn tilintarkastuskertomuksen valtuustolle tiedoksi ja esittää, että vuoden 2018 tilinpäätös hyväksytään ja tilivelvollisille myönnetään vastuuvapaus tilikaudelta 1.1.–31.12.2018. Tarkastuslautakunnan päätösesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Okay. Sitten kohta 4.
sidonnaisilmoitusten läpikäynti. Ja meillä on tullut tiedoksenne sinne, käydään sidonnaisilmoitusten läpi ja viedään ne kunnanvaltuustolle tiedoksi. Eli tämäkin merkitään tiedoksi valtuustolle tulleeksi. Keskustelu on auki. Hanna, ole hyvä. Tässä asiassa ehkä toivoisin selkeämpää ohjeistusta, koska niin kuin Niku sanoi, että sen jälkeen kun henkilö itse on antanut omat tietonsa, niin meillä ei ole niitä valtuutta niin kuin ronkkia, mutta siellä on musta turhan tarkkaa joidenkin henkilöiden kohdalta lueteltu omaisuus, jolla ei oikeasti ole merkitystä tässä asiassa. Se ei vaikuta kunnan päätöksentekoon ja niissä ohjeissa, jotka ollaan saatu, niin niiden mukaan niitä ei myöskään tule ilmoittaa. Ja sama koskee myös luottamustehtäviä. Siellä oli selkeä ohjeistus, että kunnan niistä, joihin on merkittynä kunnan edustajalle, ne pitää merkitä, mutta siellä monet luettelevat myös kaikki poliittisten puolueittensa luottamustehtävät, joilla ei taas ole mitään merkitystä. Että mä toivon, että niihin, että hallintojohtaja vielä tai kuka sitten kunnassa on se, joka sitä ohjeistaa, jotta me saataisiin niistä yhteismitallisia. Ja toinen tärkeä asia on, että jos sun tiedoissa tapahtuu muutos, niin se pitää ehdottomasti ilmoittaa heti, jotta meidän ei tarvitse niitä kiluta montaa kokousta. Me jouduttiin nyt jo kahdessa kokouksessa niitä käsittelemään, koska ne eivät olleet ajantasalla. Ja sittenkin sinne ensimmäisen kokouksen jälkeen annettiin ohjeet, niin vielä toisessa kokouksessa huomattiin, että siellä oli virheitä. Eli pitää olla tarkka siinä asiassa. Kiitoksia tästä. Joo, tämä nyt on tämmöinen uusi asia, niin tämä varmaan muotoutuu tässä ajan kanssa semmoiseksi käypäiseksi ja oikein toimivaksi. Mutta merkitään nämä sidonnaisuusilmoitukset nyt valtuustolle tiedoksi tulleeksi. Sitten kohta 6. Vihtavuoren koulukeskuksen suunnitelmien... 5. Vihtavuoren koulukeskuksen suunnitelmien esittely, hankesuunnitelman tavoitehinnan hinta-arvion tarkastus. Ja tässä on nyt Matti äsken jo toivotteli kesän sun muuta, mutta nyt tuu takaisin. Eli sä käyt tästä ensin, hallituksen puheenjohtaja käy tässä ensin läpi ja sen jälkeen on muutama ryhmäpuheenvuoro. Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutut ja muut läsnäolijat. Vihtavuoren koulukeskuksen hankesuunnitelma, missä siinä nyt mennään? Eli siinä ollaan nyt tuotu siis päätöksen, kun on päivitetty hankesuunnitelma. Ja alkuperäinen hankesuunnitelma on hyväksytty valtuustossa 2 vuotta sitten, 29.5.2017. Sen jälkeen sitä on muutettu siten, että sitä mitoitusta lähinnä, eli se oli alun perin 720 oppilaalle, sitä pienennettiin 12.2018 650 oppilaaseen ja tuolloin se tavoitehinta-arvio oli 21,3 miljoonaa. Nyt meillä on siis päätöksenteossa nämä rakennuslupavaiheen suunnitelmat ja päivitetty hinta-arvio 25,4 miljoonaa. Ja nämä on nyt tuotu nimenomaan valtuustolle päätettäväksi muuttuneen kustannustason vuoksi. Niin, mistä tämä tässä nyt niin kuin, tätä on lautakunnissa puitu ja hallitus on tätä 2 kertaan käsitellyt, hallitus jätti tämän kerran pöydälle ja pyysi sitten tarkentavia kysymyksiä. Esitettiin aikamoinen liuta kysymyksiä, johon sitten viranhaltijat, opetuspäällikkö Jussi Sirpola ja sivistysjohtaja Juha Tolonen sitten varsin ansiokkaasti vastasi ja taisipa siellä Laiho Jannakin teknisenä johtajana johonkin ottaa kantaa. Mutta saatiin siis hyviä vastauksia ja jos nyt lähdetään perkaamaan tätä asiaa tuosta, että mihin 4,1 miljoonaa hinnan nousu nyt perustuu, niin 1,87 miljoonaa, eli melkeinpä 1,9 miljoonaa tulee pelkästään kustannusindeksin muutoksesta. Eli kustannustaso on tässä parissa vuodessa noussut sen verran, että se aiheuttaa tuommoisen 8,8% muutoksen tuossa hinnassa ylöspäin. Sen lisäksi tässä on tapahtunut pieniä muutoksia tuossa laajuudessa, siihen on tullut muutamia satoja neliöitä lisää tilaa, 630 000 euroa.
Ja sitten se vanhemman tai sen nykyisen yläkouluosan eli B- ja C-osien korjausasteen tarkentuminen vajaa 1 960 000 euroa ja sitten monia tämmöisiä pienempiä LVI-aluetöitä, teknisen työn laitteita, sääsuojaa ja niin edespäin. Sitten on loput, eli siitä muodostuu tuo kokonaisuus 4,1 miljoonaa euroa. Valtio on myöntänyt huhtikuussa 16.4. 750 000 euroa tukea tälle liikuntasalirakentamiselle, jossa on ehtona, että tämä aloitetaan tämä rakentaminen tänä vuonna. Me puitiin tätä, niin kuin tätä lautakunnassakin keskustellut, mutta olette keskustelleet tästä kustannuksista, niin myös kunnan hallituksessa oltiin kovin kriittisiä tälle, että miten voi tämmöisellä tasolla kustannukset nousta. Ei tämä nyt missään nimessä meidän niin kuin, yleensäkään ole hyvää, varsinkaan kun meillä ei sitä rahaa ihan niin kuin ämpärikaupalla ole jaettavaksi, niin 4 miljoonan nousu on aika kova. Kuitenkin näin, että me saatiin näitä vastauksia ja perusteluita, että mihin tämä perustuu ja mikä tämä on tämä kokonaisuus, että mitä tapahtuu, jos me tästä nyt haluttaisiin vaikkapa jotain säästää. No, jos me haluttaisiin tästä säästää vähän, niin silloin me joutuisi toimimaan niin, että me siellä urakoiden sisällä ruvetaan pikkujuttuja tekemään ja me kaikki tiedetään se, että silloin me ei kyllä todellisia säästöjä juuri saavuteta. Eli vaikkapa esimerkkinä se, että jos on joku 1 000 000 euron kokonaisuus ja me halutaan sieltä joku pieni jättää pois, niin jos sitä urakkaa on sovittu, niin ei se urakoitsija sieltä kyllä jätä niitä. Kyllä se niin kuin nettona sen vähentää ja kyllä se siitä siivun jättää itselle sen, minkä se on alun perinkin laskenut. Eli toi ei ole tavallaan se tapa, millä me saataisiin nyt sitten kovinkaan paljon tässä säästöjä. Sen lisäksi, että jos me lähdetään pieniä säästöjä tässä tavoitteleen, niin siinä on kyllä riski, että tänä vuonna ei päästä aloittamaan, jolloin se 750 000 euron valtioavustus tässä sitten menee kyllä ohi suun. No niin, jos tästä haluttaisiin niin kuin ihan oikeita säästöjä, niin kyllä meidän tämä sitten pitäisi palauttaa valmisteluun ja se tarkoittaa sitä, että hankesuunnitelma laitettaisiin uusiksi. No sitten mentäisiin plus noin 1 vuosi, että lähdettäisiin hankesuunnitelmaa tekemään uudestaan ja niin edespäin. Ei ole ehkä oikein, niin kuin tässä tiedetään koulun tilanne ja muiden koulujen ja väistötilojen ja niin edespäin, niin ei ole ehkä kauhean realistinen tapa tuomattua. Kunnanhallitus on siis päättänyt esittää, että tämä hanke edelleen menisi eteenpäin. Ja me käytiin tästä hyvää keskustelua ja niistä, että miten me tämmöiset tilanteet jatkossa vältetään. Tuossa Tarmo viittasi siihen, että onko siellä hanketyöryhmässä jatkossa oltava poliitikko mukana. Se on yksi vaihtoehto mistä keskusteltiin myös paljon ja vaikuttaisi varsin mielekkäältä, niin toi, että jatkossa kun tulee tämmöisiä kouluhankkeita päätettäväksi, ja sille hanketyöryhmälle annettaisiin kunnanhallituksesta varsin selkeä ohjaus, mihin sillä hankkeella pyritään. Nyt tähän asti me ollaan ihan varmasti kuunneltu käyttäjiä vähintään riittävän paljon, ja voidaan käydä meidän kaikkia kouluja, mitä meillä on jo valmistunut, niin on varsin mukavia ja hyviä rakennuksia. Mutta tämä on semmoinen pohdinnan paikka, että missä vaiheessa tullaan sille rajalle, että vähemmälläkin kuulemisella olisi pärjätty. Eli kyllä mä näkisin tämän niin kuin yhtenä vahvana lääkkeenä, että kunnan hallituksesta annetaan kullekin hanketyöryhmälle selkeä ohjeistus ja tavoite, mihin sillä hankkeella pyritään. Se voi olla esimerkiksi yläraja 4 hinnalla, minkä yli se ei voi mennä, ja niin edespäin. Tästä on käyty hyvää keskustelua ja meidän prosessit tästä edelleen on kehittynyt ja kyllä tältä pohjalta esittää, että valtuusto on hyväksyy tämän. Kiitos. Ja sitten keskustaryhmän puheenvuoro pitää Pertti Parkkonen. Arvoisa rouva puheenjohtaja, kuten aina meidän ryhmässä, niin tässä oli kova kisa, että kuka pääsee tämän ryhmäpuheen pitämään. Mutta sitten se tuli minulle kumminkin kovan väännöllä aikana. Tuossa kunnanhallituksen puheenjohtaja piti puheen, joka aika paljon söi minun eväitä tähän vähäisen valmisteluun, vähäisesti valmisteltuun puheenvuoroon. Tämä asia tosiaan oli silloin toukokuussa 2017. Taisi olla vanhan valtuuston viimeisiä päätöksiä tai ainakin viimeisellä listalla.
Muistako oikein, että äiti äänestäkin sinua? Joo. Ja tuossa asia on nyt sitten viivästynyt valitusten tai valituksen johdosta. Elikkä sen takiakin voi tietysti perustella tuota 4 miljoonan kasvua, mutta niin kuin tuossa kunnallisuuden puheenjohtaja kertoi, niin syitä löytyy. Mutta siitä huolimatta voi näin luottamushenkilön vinkkelistä kysyä, kun tämä tuntuu olla, että tämä on vähän niin kuin lautakunnan tapaa, että hankekustannus kasvaa sen edetessä. Ja voisin kysyä niin vähän niin kuin laulun sanojen mukaan, että miksi meille aina käy näin. Sen nyt on ihan olla just niin kuin joku sananikkari oli sen aikanaan laatia. No, lopun näin hintahan tietysti saadaan tuosta tarjouskilpailun jälkeen, että se voi liikkua molempiin suuntiin. Että ainakin jotain liikettä on ollut alaspäin muissa hankkeissa, että se jää nähdä. No, tämän vuoden talousarviossa meillä on investointeihin kirjattu 9,4 miljoonaa. Vuosikatteessa meillä on 4 miljoonaa omaa rahoitushankkeisiin. Eli sinne sitten voi katsoa, että käytetäänkö se tästä 4 miljoonasta tähän kouluun vai sitten mihinkään muuhun. Mutta joka tapauksessa kaikkiin investointeihin joudutaan ottaa lisää lainaa, että nämä pystytään hoitamaan. Meillä sivistyslautakunnassa puhutti monetkin asiat, katseltiin pohjapiirustuksia, siellä ihmeteltiin niitä outoja vinkkeleitä, mitä arkkitehti oli siitä piistänyt. Näytti siltä, että suunnittelijalta on suorakulma hukkunut johonkin. Siellä oli tällaisia vinokaiteen muotoisia ratkaisuja, ja ne ei ole aina puhtaita niitäkään. Aina kun rakennetaan tuommoisia erikoisia, sanoisin herkkäreitä, vinkkeleitä ja punkkereita, niin ne maksaa aina lisää. Suoraviivainen rakentaminen on aina halvinta. Omassa ryhmässä puhuttiin osin samat asiat. Tuo Pekosen Tarmo esiin nostama luottamus, ja niin kuin hallitusvoimattaja myös nosti esiin tämän luottamushenkilön mukanaolon, tai luottamushenkilöiden mukanaolon mahdollisesti näissä hankeryhmissä. Myös pohdittiin sitä, että jos niitä sinne nostetaan, niillä pitäisi sitten olla sellaista osaamista rakentamisesta ja myös sitten tässä tapauksessa koulumaailmassa, jotta siitä olisi jotain hyötyä. Tietääkseni hankeryhmät on tälläkin hetkellä melkoisen suuri. En tarkkaan määrää tiedä, mutta sillä on melkoinen joukko väkeä. Sekin tuli tuossa tuo käyttäjäkunnan mahdolliset ylimittaiset toimet. Onko niitä siellä vaikea arvioida? Sitten vielä arkkitehdeillä tuppaa olemaan taipumusta ja halua pyydellä monumentteja. Tässä ainakin takavuosina laukaisetkin on onnistuttu ainakin museoviraston mielestä erinomaisesti. Tästäkin mainittiin, että olisiko jo alkuvaiheessa jollakin tavalla annettava tiukempi ennakko-ohjaus. Esimerkiksi sillä asettamalla ylätappi 4 hinnalla. Sivistyslautakunnan käsittelyn jälkeen saatiin tietoa valtion myös myöntämästä avustuksesta liikuntatilojen rakentamiseen. Se taisi olla 750 000, joka taisi osaltaan vähän avittaa, että asia eteni vähän paremmin tuolla telassa. Tämä olen 66. Tämän hankkeen alussa seurakunta oli hetken aikaa mukana, mutta irtautui sitten. Itse oletan, että seurakunta tarvitsee tiloja Vihtavuoresta tavalla tai toisella hankittuna.
tähän hankkeeseen rakennetaan tiloja seurojen ja nuorison käyttöön. Olisiko syytä vielä, tai vielä keskustelun paikka, kävisikö ne tilat myös seurakunnan käyttöön? Tai jotkut muut siellä on, sinne tulevat tilat. Kaikesta tästä, joka aika pitkälle on negatiivista, niin meidän ryhmämme, niin kuin hallituksen puheenjohtaja sanoo, on valmis hyväksymään tämän pohjaehdotuksen. Ja edelleen vielä, me tietysti uskomme, että tästäkin koulusta rakentuu hyvä ja terve koulu vuosikymmeneksi lasten ja nuorten käyttöön. Kiitoksia. Ja seuraava ryhmäpuheenvuoro on SDP-ryhmästä Markku Autiola. Rouva puheenjohtaja ja hyvä valtuutettu. Eli olen pitämässä SDP-valtuustoryhmän puhetta ja kunnanhallituksen puheenjohtaja. Peidettiin hyvin pitkälti, pitiinkin tämän puheen. Mutta toista joitakin samoja asioita. Uuden Vihtavuoren koulukeskuksen tarve on hyvin harkittu ja tutkittu. Nykyinen Vihtavuoren koulukeskuksen tilat ovat 90-luvun mitoitukset mukaiset. Ennusteiden mukaan oppilasmäärä tulee kasvamaan Vihtavuoren alueella. Tarvitaan myös tilaa kahdelle esiopetusryhmälle ja erityisopetukseen. Myöskin tarve kasvaa. Vanhat koulutilat tarvitsevat remonttia ja uudisrakennus on hyvin perusteltu. Sitten missä Perttikin viittasi 29.5.2017 valtuuston kokouksessa pykälä 28. Ja tässä äänestettiin ja pidettiin taukoja, se oli noin 10 illalla. Oli se aikataulu. Mä haluan pöytäkirjasta. Niin silloin hyväksyttiin hankesuunnitelma, tavoitehinta-arvio oli 21 272 000, eli 1948 euroa bruttoneliömetri. Ja silloin käytettiin vertailuna 3 vuoden edellisiä tilahankkeita ja 4 hintoja, ne oli noin 2300 euroa per neliö. Sitten toisen kerran oltiin Leppävedellä. 18.2.2018 ja hyväksyttiin edelleen valtuustossa. Tuli pykälä 2. Silloin tuli tarkennuksia tilamitoitukseen. Eli oppilasmäärä oli silloin alun perin 720, se tarkentui 650 oppilaista. Ja Laukaan seurakunnan tilatarve poistui tästä aikaisemmasta. Ja oma toimikirjaston varaukset säilytettiin tässä hankesuunnitelmassa. Ja se hinta-arvio pysyi samana. Tosi seurakunta olisi maksanut tilosta 340 000. Tänään on hankesuunnitelma 3. kerran valtuuston käsittelyssä. Viivästyksiä hankkeen toteuttamiseen on ollut muun muassa markkinaoikeuskäsittely suunnittelijavalinnasta ja museovirastolausitelmat kommervinkin tulleen. Hankesuunnitelman edetessä tilatarve on tarkentunut ja kasvanut 280 bruttoneliömetriä. Tilatarve on nyt 11 198 bruttoneliömetriä, josta yhtenä osana liikuntahalli yli 200. Eli 1,2 hehtaaria on rakennustarve. Tämmöinen on mittava rakennushanke. Ja tarkennettu hinta-arvio on nyt 25 415 000. Ja se kun jaetaan tällä tarvittavalla nelimäärällä, niin saadaan 4 2270. Ryhmämme kiinnitti, samoin kuin keskustaryhmäkin oli, ja sivistys- ja tekninen lautakunta, näihin arkkitehdin vinoihin, luomuksiin, E ja D rakennuksen osalta. Onko arkkitehdille annettu vapaat kädet suunnitella taiteellinen luomus ilman, että välittää rakennuskustannuksia? Ja tuleeko kaikki nämä tilat hyötykäyttöön?
Liikuntahallin laajennus mahdollistaa salibändin toisen divisioina viralliset mitat. Tarviiko koulu liikuntatunti tällaisia tiloja? Ja samaan aikaan suunnitellaan viikon päästä, todennäköisesti tehdään päätös Leppäveden liikuntapuistoon Happeille liikuntahallille. Oppilaille riittää viihtyisät, terveelliset ja toimivat opetustilat sekä ehjät koulukirjat ja osaava opettaja. Ehjät koulukirjat mainitaan sen takia, kun tämä uusi giljotiiniryhmä ei leikkaisi näitä koulumateriaaleja sitten pois säästötoimissa. Oppimiseen ei tarvita prameaa julkisiin. Oppiminen käydään kouluseinien sisään. Paitsi liikuntatunnilla ollaan liikuntahallissa saakka koulua. On tarkkaan mietittävä hankesuunnitelman tulevaisuus. Mitä on koulun tarve esimerkiksi 50 vuotta sitten? Nyt nykyiset rakennukset on noin 30 vuotta sitten tehty. Ja ne ei enää vastaa kaikilta osin tätä tämän päivän koulutarvetta. Mitä ovat sitten huoltokustannukset, kun tulee maa-alaisia tiloja? Kosteus, ilmanvaihto ja miten pitkään rakennusmateriaalit kestää sillä takuuajan päätettyä. Myyntimiehet lupaa ihan mitään vaan, niin puheella ei ole mitään vastuuta. Ja miten onnistutaan rakennusmateriaalissa. Haahtela-indeksiä on käytetty rakennuskustannuksia laskennassa. Se oli 2017-86 ja nyt se oli sitten 4/2019 93,6 8,6% nousu. Pekka oli laittanut siihen esitykseen 88, mutta näistä luvusta 86. Tarkennettu tavoitehinnan arvio nousu on 4 143 000. Kyseinen hinnan nousu 12.2018 valtuustopäätöksiä on 19,5%. Laukaakunnan velkaantuminen kasvaa kouluinvestointien myötä 150 miljoonaa. Ryhmää me huolestutti, miten tämä maksetaan. Mistä saadaan verotuloja käyttökatteeksi? Sitten, missä Pekosen Tarmo meidän ryhmäpuheessa talousti tilinpäätökseen ja samoin Matti puhuu ja Perttikin puhuu, on tämmöinen kuin hallintasäännön kohdassa 11.2 kunnanjohtaja toimivalta. Perustaa tarvittaessa työryhmiä ja nimeää niihin jäseniä. Tässäkään hankesuunnitelman ryhmässä ei ole yhtään luottamushenkilöä nimeä. On järkevää olla tilaajalautakunnasta ja toteuttajalautakunnasta henkilöä. Eli koulupuolella tarkoitamme sivistys- ja teknistä lautakuntaa. Vähän Perttikin oli puheessa viittasi näin. Hankesuunnittelun ryhmästä tulee helposti niin sanottuja toiveiden tynnyreitä, jotka käyttäjistä tuntuu kivoilta, ei välttämättä mietitä tarpeellisuutta ja kustannuksia. Hyvät valtuutetut, vielä jatkumoisuus. On totta, että luottamusmiehet ei välttämättä miellytä kaikkia sanktioita. Saattavat kyseenalaistaa kivolta tuntuvat ideat. Hankesuunnitteluryhmässä olevat luottamushenkilöt joutuvat selvittämään ja vastaamaan sitten valtuustossa, kun päätetään hankesuunnitelma. Eli he ovat siinä viranjohdon kanssa tulilla sitten liipasemalla, että miksi maksaa näin paljon ja tarvitaanko näitä näin paljon. Ja on todettava kiitoksena se, että työmaan kokouksessa teknistä lautakunnasta on kaksi edustajaa, puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja. Tätä käytäntöä ei kaikissa kunnissa ole. Ollaan päästy vähän jarruttamaan Jukan kanssa sitten työmaan kokouksessa. Ja nyt viime viikolla aloitettiin, oli ensimmäinen työmaan kokouksessa koulu. Mä hankkeessa ja
Jukka piti ihan ensimmäisenä, ennen kuin päästiin sisälle, että sitten mitään lisätyntä ei tule hyväksyä. Tästä lähdetään Jukan kanssa sitten jatkamaan. Tarjouskilpailussa urakoitsijat laskee tarjousta tehdessä jonkinlaisen suuruuden katteen työlle. Urakoitsijat ovat tarkkoja lisätöistä, tutkivat urakkasopimuspaperit tarkkaan, mitä ei ole mainittu. Urakkasopimuksessa ne menee lisätöinä ja niistä he saavat sitä parhaan katteen. Saa kaikki kulut katettua ja sitten vähän ekstraa. Tätä hankesuunnitelmaa on puitu ja vatvuttu pitkään, joten tämä pitää olla täysin valmis. Muutos ja lisätöihin ei ole tarvetta rakentamisen aikana. Tästä lähdetään. Aikaisemmassa valtuustossa hyväksyt tavoitehinta-arviot eivät ole pitäneet. Ari puhuu ja Perttikin puhuu tästä. Vaan ne ovat menneet niin sanotusti pitkäksi. Tarkoittaneeko tämä sitä, että kyseiset summat pitää käyttää, ei avistaa? Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, ryhmämme esittää pohjaehdotukseen seuraavanlaisen muutoksen. Päätösesityksiä lisätä. Tavoitehinta laskelma 25 415 000 tulee riittää koulukeskuksen hankkeen loppuun saamiseksi. Kyseistä summaa ei saa ylittää. Rakentamisen aikana pitää olla tarkka seurata rakentamiskustannuksia. Sitten minä jatkan tästä. Tämä ei kuulu enää ryhmäpuheenvuoroon, minä käytän omaa tässä. Eli jos rahat rupeaa loppumaan loppuvaiheessa, ja tähän on julkisivusuunniteltu sen sinimusta sävyiset kasettipellit seiniin, raha ei enää ole, niin tehdään se mustasta pellistä. Aikanaan ruostuu sitten ja on väri sama kuin meidän se liikenneympäristössä. Kiitos. Ja nyt ei ole pyydettyä ryhmäpuheenvuoroja. Nyt kunnanjohtaja Jaakko Kiiskilä käyttää puheenvuoroa. Arvoisa rouva puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. En tässä puheenvuorossa voisi nyt käsitellä tietysti moniakin asioita ja tästä on syytä ottaa hyviä viisaita kommentteja huomioon jatkotekemisessä. En käy niitä kaikkea tässä nyt käsittelemään, enkä varsinkaan lähde tässä kohtaa avaamaan hankesuunnittelu ja sitten hankkeen etenemis etäämmällä hankkeen vaiheessa oleva teknisen suunnittelun eroa, mikä nyt hiukan tuntuu menevän joissain puheenvuoroissa sekaisin, että mitä tehdään hankesuunnitteluryhmässä ja milloin asioita tapahtuu, niin kuin vaikka talon muodot ja muut tapahtuu ihan muualla kuin hankesuunnitteluryhmässä. Mutta niin kuin sanoin, niin me siihen nyt tässä tarkemmin. Tästä on poimittavissa nyt erittäin selkeä viesti ja on tämän viestin jo hallituksen kokouksessa myös kertonut, että kyllä tässä selkeä tarve tiettyyn hankesuunnittelun semmoisen toiminnallisen muutoksen havaittavissa. Itse niin kuin näen sen aika vahvasti, kun siinä kehyksessä töitä teen, niin se mitä tarvitaan, niin on sen jälkeen, kun meillä on hankesuunnitteluryhmä on nimetty, meillä on tarve hankkeeseen, meillä on talousarviovarausta ja niin päin pois, niin kyllä siinä vaiheessa meidän täytyy kierrättää se asia nyt selkeästi kerran sieltä kunnanhallituksen kautta ja hakea vielä selkeä toimeksianto sille kyseiselle hankesuunnittelulle. Tällä tarkoitan sitä, että mikäli hankesuunnitteluryhmä jää itsekseen pohtimaan sitä, että mennäänkö tässä kyseisessä, nyt en puhu Vihtavuoren hankkeesta, vaan hankkeesta yleisesti, mennäänkö tässä kyseisessä hankkeessa nyt niin kuin tarkimman euron perusteella, mennäänkö tässä parhaimman laadun perusteella, mennäänkö tässä laajimman kokonaisuuden tai mennäänkö tässä käyttäjien toiveiden, nämä on nyt kaikki karrikointeja. Ja tähän me tarvitaan nyt selkeästi semmoinen mandaatti ja toimeksianto ja omasta mielestäni, tai uskallan sanoa sen tässä, että mielestäni se tuo sen niin kuin tarvittava käsijarru ja hallinnan siihen huomattavasti paljon varmemmin ja paremmin kuin se yksi päättäjä, joka istuu siellä hankesuunnittelutyöryhmässä. Tämä päättäjä joutuu siihen ihan samaan rumbaan, jos ei tämmöistä toimeksiantokeskustelua käydä, ja kyllä se hankala on sen jälkeen niiden käyttäjien toiveiden kanssa,
kanssa elää. Näin tietenkään on nyt sitten toisiaan vasten nämä ajatukset, että totta kai voidaan sitten hankekohtaisesti miettiä myös sitä, että onko siellä luottamushenkilöedustusta sitten mukaan. Näinhän meillä on monessa hankkeessa ollutkin aikaisemminkin ja ei nämä niin kuin ristikkäiset asiat ole. Mutta mun mielestä olisi nyt tärkeää, että otettaisiin koppi siitä, että huomataan, että sen tarkemman toimeksiannon saaminen on niin kuin, se on se paras käsijarru ja paras rajoittava. Enkä mä en halua käyttää edes termiä käsijarru, se ohjaa sitä, millä perusteella kutakin hanketta lähdetään miettimään. Täällä on nostettu jo ihan konkreettisia esityksiä, että onko se vaikka euroa per neliö. Tietysti hankesuunnittelutyössä taas voi olla aika vaikea päästä tämmöiseen täsmälliseen euroa per neliö niin kuin tarkasteluun, mutta arvoisa puheenjohtaja, haluan tässä viestittää sen, että tästä otetaan koppi ja oikeastaan on jo otettu koppi ja nyt varmasti jo seuraavassa isomman kokoluokan hankkeessa sitten tullaan hakemaan tarkempi toimeksianto. Joo, eli oliko tämä nyt niinku ponsi vai? Ei, ponsi ei tarvitse koskaan toteuttaa, vaan niin tämä on tarkoitus on toteuttaa. Kyllä. Kaikenlaista harvia. No niin. Eli tuota noin. Nyt on sitten tullut päätösesitykseen. No niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ei tämä asiaan suoranaisesti liittyen, siis tämä pykälä, mutta tähän sosiaalidemokraattien esitykseen, niin olisin tietysti erittäin paljon toivonut, että valtuustoryhmän puheenjohtajien kesken olisi tullut tämä esille jo. Olisi voitu vähän miettiä sitä porukalla, että lähdetäänkö me yksimielisesti hyväksyntää, vai lähdetäänkö me täällä huutelee ja miettii, mitä me laitetaan sinne. Ja toivoisin kyllä jatkossa, että muistetaan tämä ihan sitä perusasiaa. Kiitos. Joo. Niin nyt pidetään pieni tauko. Mä voin jo saanut vielä ennen taukoa. Joo. Ja arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tosi nopeasti vaan selvitin, että mitä se käytännössä sitten tarkoittaa. Eli nythän tämä homma eteni sillä lailla, tämä hanke eteni sillä lailla, että jos tänään tulee hyväksyvä päätös, niin hanketta lähdetään kilpailuttamaan, saadaan urakkatarjoukset. Ja nyt tällä vastaehdotuksella, demariryhmän vastaehdotuksella, niin jos se tulee päätökseksi, niin mikäli tarjoukset ylittävät nyt sitten sen summan, niin se tarkoittaa sitten automaattisesti sitä, että tarjoukset hylätään. Sitten mitä sen jälkeen seuraa, niin siihen ei allekirjoittanut osaa nyt tältä seisomalta vielä vastata. Nyt käydään vielä nämä muutamat puheenvuorot ja sitten pidetään taukoja vähän juttuun. En halua tässä puheenvuorossani kommentoida näitä demarien tekemistä, vaan yleensä tätä koulurakentamista. Pahoittelun, että on ollut tänään niin paljon äänessä, mutta nyt annetaan tarkastuslautakunnalle kultalautasella koko ajan kommentoitava, niin on pakko käyttää hyödyksi lupaan olla tämän jälkeen hiljaa loppukokouksen. Me ollaan käyty tänä aikana nyt kahdessa koulussa, sekä Satavuon koulussa että Liedestooren uudessa koulussa. Satavuon koulussahan ei ollut muuta ongelmaa kuin, että saatiin netti toimimaan, että nuoriso pääsee tekemään nykyisen opetussuunnitelman mukaista toimintaa netissä enemmän, niin ne ongelmat oli ratkaistu. Mutta se, mikä meistä oli vähän harmittavaa, Liedestooren kouluhan on siis mahtava. Se systeemi siinä keskellä, ruokasalia tai mikä se on, niin sehän on siis valtaisan upea. Mutta siellä että saatiin kotiin lähtemisen järkyttävän pitkä lista pienistä bioista, mitä siellä on tehty. Ja se tuntuu olevan siinä se ongelma, että kun yksi tulee tekee yhden jutun ja toinen tulee tekee toisen jutun, niin nämä suunnitelmat ei kohtaa ja siellä tulee ihan hassuja ratkaisuja. Kuten se, että kun, tämä on nyt vain yksi esimerkki, että jos kuvitellaan, että täältä tullaan sisään ja tässä on naulakot, mihin nuoriso jättää takkinsa, niin kengät jätetään tänne kauimmaiseen nurkkaan, niin niillä likasilla ja märillä kengillä menee sinne kauimmaiseen nurkkaan, jättää sinne kenkänsä ja lissuttelee sitten siinä kuravellissa laittamaan takkinsa kengät jalassa. Ja menee toin. Ja tämä on vain yksi esimerkki, eli siellä oli lukuisia pikkuvikoja, että mä toivon, että kun me joudutaan käydään hirvittävän paljon rahaa näihin kouluihin, mikä on ihan oikein, musta kaikilla pitää olla lapsilla oikeus hyvin ja turvallisiin tiloihin, niin
pidetään huolta siitä, että ne ei tule edes pikkulikoja sinne. No niin, ja nyt pidetään se tauko. Hetkinen, tauko ei ole sit 10 minuuttia, ja se tarkoittaa 10 minuuttia esityksen. Mutta tuota, nyt mä annan Markulle puheenvuoron. Ole hyvä. Rouva puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Muutan pohjaesitystä. Eli tämä esitetään ponteen. Tässä keskustelua oli tauon aikana. Tästä kulttuuri- ja opetusministeriön 750 000 avustuksesta on käytettävä tämän vuoden. Mä tykkään itse matematiikasta ja olen tehnyt prosenttilaskuja. Eli 4,143,000 kun tämä hanke tuli lisäystä, niin tämä kyseinen summa on 18,1%. Kokonaiskustannuksessa 25,415,000. Tämä raha on vajaa 3%. Se on iso raha, mutta se on kuitenkin pieni raha. Eli muutan pohjaesityksen ponneksi. Muutosesitys muuttui ponneksi. No niin. No niin. Jukka Häkkinen. Arvoisa puheenjohtaja ja valtuuston jäsenet sekä muut läsnäolijat. Haluan oikeastaan tuo teknisen valtakunnan puheenjohtaja sanoa äsken, että minä ei ollut kahden vuoden päästä hirteen, kun hän sanoi, että lisälaskuja ja hyväksytä. Minä ihan niin sanonut, minä sanoin, että tullaan hyvin kriittisesti suhtautumaan niihin ja entistä enempi nyt tarkistetaan sitten ne laskut. Jos sinä on ihan suunnittelun virhe, niin ne viedään sitten pitkälti suunnittelutoimiston piikkiin, että siellä pitää olla vastuuvakuutus kunnossa, että ne ei välttämättä tule kunnon piikkiin kaikki. Tälleen minä siellä sanon. No niin. Ja keskustelu asiasta jatkuu. Keskustelu päättyy ja hallituksen esitys tällä SDP-ryhmän ponnella lisättynä. Hyväksytäänkö se ponsi? Nyt kysytään. Mä ymmärsin, että se oli yksimielisesti tästä hyväksytty. Eli ponsi on hyväksytty sinne joukkoon, mutta muuten mennään hallituksen päätösesityksellä. Eli hallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Sitten kohtaan 6. Määrärahan myöntäminen Kirkonkylän koulun väistötilojen hankintaan. Keskustelun pohjana on hallituksen esitys. Se on kaksiosainen hallinnon esitys siellä. Yksi esittää valtuustolle, että se myöntää suuruudeltaan 466,000 euroa lisämäärärahan vuodelle 2019. Määräraha kohdennetaan perusopetuksen tulosyksikön käyttötalousosaan. 2. Valtuuttaa tilapalvelun aloittamaan Koulunmäen väestötilan hankinnan. Keskustelu hallituksen esityksestä alkaa. Keskustelu päättyy. Hallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Kohta 7. Vuoden 2019 talousarvion muutos sivistyspalveluiden investointeihin. Ja siellä on kunnanhallituksen kaksiosainen esitys. 1. Sivistyspalveluiden investointiosaan Leppäveden tekonurmikenttään ja Kaukolon kustannuspaikka 096103. Investointin määrärahasta vähennetään 250,000 euroa vuodelta 2019. 2. Sivistyspalveluiden investointiosa Leppäveden liikuntapuiston kustannuspaikka 096104. 6104. Investoinnin määräraha lisätään 120,000 euroa vuodelle 2019. Keskustelu hallituksen esityksestä alkaa. Keskustelu päättyy. Hallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Sitten kohta 8.
sosiaalihuollon, perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon yhteisen asiakas- ja potilastietojärjestelmän hankinta Keski-Suomessa. Keskustelun pohjana on hallituksen esitys. Keskustelu asiasta alkaa. Keskustelu päättyy. Hallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Sitten kohta 9. Henkilöstöraportti vuodelle 2018. Ja tässä on pyydetty 2 ryhmäpuheenvuoroa. Ensimmäisen ryhmäpuheenvuoron pitää Jani Maukonen SDP-ryhmästä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnä olijat. Vaupan kunnan henkilöstöraportti oli sisällöltään mukavaa luettava. Raportin perusteella kunnan työntekijät voivat ilmeisen hyvin. Ilman hyvinvoivaa henkilöstöä ei voi olla hyvinvoivaa kuntaa. Raportti onkin oiva työkalu seurata kuntamme henkilöstön tyytyväisyyttä ja tilaa. Keväällä 2019 teetetyn tutkimuksen perusteella työtyytyväisyys on pysynyt korkealla tasolla. Vaikka se hieman laski 4 vuoden takaisesta, on se vastaavasti noussut takavuosista. Yleisarvio kunnasta työnantajana sai arvosanan 8,2. Tämän toivotan kuuluvan ihmisten puheissa ja näin tekevän kunnasta houkuttelevan työnantajan myös jatkossa. Henkilöstön määrä on jatkanut kasvu. Ennen kaikkea vakinaisten määrä kertoo sitoutumisesta niin kunnan kuin henkilöstön puolelta. Tällä oman henkilökunnan lisäyksellä on korvattu ostopalveluja sekä vähennetty lyhytaikaisten sijaisten käyttöä. Myös koulutustaso on hyvällä tasolla. Oikea ja osaava henkilö tehtävässä on kaikkien etu. Oli myös ilahduttavaa huomata erityisesti pitkien, yli 11 päivää kestävien sairauspoissaolojen merkittävä lasku. Pitkät poissaolot voivat kertoa tilastojen ja kokemusten mukaan henkilöstöongelmista. Vaikka raportti on pääasiassa positiivinen, tähän tilanteeseen ei saa tyytyä. Seuranta on jatkettava, lisäkoulutusta on mahdollistettava ja henkilöstön hyvinvointia jatkuvasti pyrittävä parantamaan. Sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä pitää henkilöstöraportin tuloksia hyvinä ja niiden perusteella voimme uskoa, että kuntamme henkilöstö voi hyvin. Samalla toivotamme hyvää kesää kaikille. Kiitos. Ja seuraavan ryhmäpuheenvuoron Vasemmistoliitosta pitää Sirpa Kerronen, ole hyvä. Ryhmänvaltuustoryhmä myöskin tutkiskeli tätä henkilöstöraporttia ja se oli miellyttävä luettava, etenkin kun nämä sairauspoissaolot viime vuonna paljon keskustelua aiheutti, mutta nyt ne on positiivisesti parantuneet. Mutta henkilöstön hyvinvointi on jatkossakin kiinnitettävä erityistä huomiota ja Vasemmistovaltuustoryhmä esittää, että hyvinvointikysely täyttää kaikki työntekijät, myös määräaikaiset. Tällöin saamme laajemman kattauksen tähän kyselyyn. Ja vasemmiston valtuustoryhmä haluaa kiittää kuluneesta valtuustokaudesta ja toivottaa hyvää kesää kaikille paikalla oleville ja valtuutetulle ja myöskin puheenjohtajalle. Ja keskustelu henkilöstöraportista jatkuu. Keskustelu päättyy ja merkitään henkilöstöraportti tiedoksi valtuustolle. Sirpa, oliko siinä esitys vai oliko se tämmöinen toteamus vaan, että kommentti? Tästä. No,
siis esitys, että kaikille täytyy niin kuin kohdistaa tämä kysely kaikille työntekijöille, myöskin määräaikaisesti. Olisiko se evästys? No, lähinnä evästys, joo. Hyvä, se oli evästys, kiitos. Sitten kohta 10. Leppävesi Vihriälän asemakaavan muutos ja laajennus. Keskustelun pohjana on hallituksen esitys. Keskustelu asiasta alkaa. Keskustelu päättyy. Hallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Sitten kohta 11. Maarit Heikkisen ja Ero valtuustosta ja Laukaan kunnan luottamustoimista. Keskustelun pohjana on hallituksen esitys, jossa Maarit Heikkiselle myönnetään ero kunnanvaltuuston ja kunnanhallituksen jäsenyydestä. Ja samalla kutsun varsinaiseksi valtuutetuksi Jussi Elomaa. Eli keskustelu asiasta päättyy. Hän sai eron. Sitten kohta 12. Päästään näihin. Ja näissä nyt kohta 12 valtuuston puheenjohtajan ja varapuheenjohtajien vaali vuosille 2019-2021. Ja sopiko valtuutetun niin, että tänne hallintojohtaja heijastaa tuonne taululle nuo nimet ja käydään ne läpi siten. Ja sitten kun ollaan kaikki lukenut, niin sitten kopsaa. Yksi puheenjohtajaksi Leena Kalmari, sosiaalidemokraatit. Ensimmäinen varapuheenjohtaja Matti Pannula, keskusta. Toinen varapuheenjohtaja Jani Oksanen, perussuomalaiset. Ja tämä kokoonpano astuu voimaan 1.6.2019 lukien. Eli keskustelu jatkuu. Keskustelu päättyy. Valtuuston puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja vaali on käyty. Sitten kohta 13, kunnanhallituksen vaali vuosille 2019-2021, ja tämäkin on 1.6. alkaen sitten voimassa. Eli kunnanhallitukseen minä luen sillä lailla, että luet varsinaisen jäsenen ja sitten varajäsenen heti perään. Eli seuraavia henkilöitä on esitetty puolueiden taholta. Kunnanhallituksen kaudelle 2019-2021 varsinainen jäsen Antti Puupponen, hänen henkilökohtainen varajäsen Kauko Sinijärvi, varsinainen jäsen Helena Piilaisaari, hänelle henkilökohtainen varajäsen Kari Luhanko, jäsen Tarmo Pekonen, varajäsen Tomi Tuuliranta, jäsen Jyrki Savolainen, varajäsen Hannu Tissari, jäsen Harri Hokkanen, varajäsen Lari Hassel, jäsen Anne Kirmanen, jäsen varajäsen Eeva Niininen, jäsen Taavi Rautiainen, varajäsen Anita Kuniala, jäsen Marko Hytönen, varajäsen Elisa Haimakka, jäsen Aira Korhonen, varajäsen Simo Pannula, jäsen Hannele Vestola,
varajäsen Anu Flygtman ja jäsen Katarina Kautto, varajäsen Sirpa Herdonen. Keskustelu asiasta jatkuu. Keskustelu päättyy ja ollaan kohta yksi valittu varsinaiset jäsenet edellä mainitun listan mukaan. Ja kohta kaksi valitaan jokaiselle henkilökohtainen varajäsen ja sitten vielä puheenjohtajat. Ja seuraavia henkilöitä on ehdotettu kunnanhallituksen puheenjohtajistoon. Puheenjohtajaksi Antti Puukkonen, ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi Helena Pihlajasaaren ja sitten toiseksi varapuheenjohtajaksi Hannele Vestola. Keskustelu asiasta jatkuu. Keskustelu päättyy. Puheenjohtajaksi on valittu Antti Puukkonen, ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi Helena Pihlajasaaren ja toiseksi varapuheenjohtajaksi Hannele Vestola. Sitten kohta 14. Sivistyslautakunnan vaali vuodelle 2019-2021 ja tulee voimaan 1.6.2019. Seuraavia henkilöitä esitetty. Jäsen Pertti Parkkonen, varajäsen Perttu Jokinen, jäsen Leena Kauttokoukka, varajäsen Tomi Tuuliranta, jäsen Tapio Valkonen, varajäsen Verna Puttonen, jäsen Eemeli Jaho, varajäsen Jani Sihvonen, jäsen Pasi Puukkonen, varajäsen Minna Kuutti, jäsen Anu Flygtman, varajäsen Anne Leinonen, jäsen Sirpa Herronen, varajäsen Hannele Vestola. Keskustelu asiasta jatkuu. Keskustelu päättyy. Kohta yksi on valittu varsinaiset jäsenet sivistyslautakuntaan. Kohta kaksi heille henkilökohtaiset varajäsenet. Sitten vielä puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja. Seuraavat henkilöt on esitetty puheenjohtajistoon. Pertti Parkkonen puheenjohtaja, Leena Kauttokoukka varapuheenjohtaja. Keskustelu asiasta jatkuu. Keskustelu päättyy. Pertti Parkkonen on valittu puheenjohtajaksi ja Leena Kauttokoukka on varapuheenjohtajaksi. Sitten kohta 15. Teknisen lautakunnan vaali vuodelle 2019-2021 menee sekaisin jo. Ja sekin 1.6. lähtien. Seuraavat henkilöt esitetty. Jäsen Markku Autio, varajäsen Aila Blomberg, jäsen Jukka Häkkinen, varajäsen Jani Sihvonen, jäsen Pipsa Häkkänen, varajäsen Maarit Kiiskinen, jäsen Jussi Elomaa, varajäsen Pasi Puukkonen, jäsen Hanna-Leena Espinosa, varajäsen Kari Luhanko, jäsen Arto Suuronen, varajäsen Kalevi Flygtman, jäsen Mirja Lauronen, varajäsen Katariina Kallu. Keskustelu asiasta jatkuu. Keskustelu päättyy. Kohta yksi. Varsinaiseksi jäseniksi on valittu edellä mainitulta listalta. Ja keskustelu päättyy. Heidät on valittu siihen. Kohta kaksi. Valitaan heille henkilökohtaiset varajäsenet. Ja sitten vielä puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja. Seuraavat henkilöt esitetty. Puheenjohtaja Markku Autio, varapuheenjohtaja Jukka Häkkinen. Keskustelu asiasta jatkuu. Keskustelu päättyy. Markku Autio valittu puheenjohtajaksi ja Jukka Häkkinen varapuheenjohtajaksi. Kohta 15 loppuun käsitelty. Sitten kohta 16 lupakalautakunnan vaali vuosille 2019-2021 1.6. alkaen. Seuraavat henkilöt esitetty. Jäsen Kirsi Nieminen, varajäsen Minna Vilhunen, jäsen Sirpa Herronen, varajäsen Markus Viitala, jäsen Hannu Tissari, varajäsen Petteri Savolainen, jäsen Kauko Sinijärvi, varajäsen Lari Hassel, jäsen Katariina Kautto, varajäsen Anne Leinonen, jäsen Jani Maukonen, varajäsen Hanna-Leena Espinosa,
jäsen Kauko Hintikka, varajäsen Simo Pannula. Keskustelu asiasta jatkuu. Keskustelu päättyy. Kohta yksi. Varsinaiset lautakunnan jäsenet on valittu edellä mainitun listan mukaan. Kohta kaksi. Heille henkilökohtaiset varajäsenet on listan mukaan valittu. Sitten vielä puheenjohtajat. Puheenjohtajisto on esitetty puheenjohtajaksi Kirsi Nieminen, varapuheenjohtajaksi Sirpa Herronen. Keskustelu asiasta jatkuu. Keskustelu päättyy. Puheenjohtajaksi valittu Kirsi Nieminen ja varapuheenjohtajaksi Sirpa Herronen. Kohta 16 loppuun käsitelty. Kohta 17. Perusturvalautakunnan vaali vuosille 2019-2021. Alkaen 1.6. alkaen. Seuraavia henkilöitä esitetty. Jäsen Elisa Haimakka, varajäsen Raija Pölkki, jäsen Joonas Hokkanen, varajäsen Jussi Elomaa, jäsen Veikko Haverinen, varajäsen Jorma Porteen, jäsen Minna Vilhunen, varajäsen Irma Laitinen, jäsen Jani Malkonen, varajäsen Erkki Sivander, jäsen Anne Leinonen, varajäsen Maarit Kiiskinen, jäsen varajäsen Mari Taipanen. Keskustelu asiasta jatkuu. Keskustelu päättyy. Varsinaiset, kohta yksi, varsinaiset jäsenet ovat valittu listan mukaan. Kohta kaksi, heille on valittu henkilökohtaiset varajäsenet listan mukaan. Ja sitten vielä puheenjohtajat. Puheenjohtajisto on esitetty Elisa Haimakko puheenjohtaja ja varapuheenjohtajaksi Joonas Hokkanen. Keskustelu asiasta jatkuu. Keskustelu päättyy. Puheenjohtajaksi valittu Elisa Haimakka ja varapuheenjohtajaksi Joonas Hokkanen. Kohta 17 on loppuun käsitelty. Sitten kohta 18. Valtuustoaloite aurinkopaneelien käyttömahdollisuuksien selvittämistä kunnan kiinteistöstä. Keskustelun pohjana on hallituksen esitys. Keskustelu asiasta alkaa. Keskustelu päättyy. Hallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Kohta 19. Valtuustoaloite Laukaan kunnasta Hinkukuntana. Keskustelun pohjana on hallituksen esitys. Keskustelu päättyy. Hallituksen esitys on tullut valtuuston puheenjohtajaksi. Mistä puolueet? Valtuuston esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Ihan mielenkiintoista. No niin, sitten kohta 20. Valtuustoaloite ilmaiskierrätyspiste ja ilmaiskirpputorilautaaseen. Keskustelun pohjana on hallituksen esitys. Keskustelu asiasta päättyy. Hallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Näin se alkoi. No niin, ja sitten yhteenveto vuoden 2018 aikana tehdyistä valtuutettujen aloitteista sekä valtuuston toimivaltaan kuuluvien asukkaiden aloitteista. Ja täällä on useampi kohta. Täällä on jo seuraavassa kokouksessa. Eli täällä on hallituksen esitys ja täällä on todetaan näitä aloitteita nyt sitten valmiiksi ja keskeneräisiksi ja loppuun saatetuksi. Mutta käydäänpä kohta yksi. Eli keskustelun pohjana on hallituksen esitys, joka on yksi, kaksi, kolme, eli kohta yksi.
Valtuusto päättää todeta aloitteen 2, 3, 4, 11, 12 ja 13 loppuun käsitellyksi. Kohta 2. Valtuusto päättää todeta, että tässä kokouksessa käsitellyt aloitteet 1, 5 ja 8 todetaan myös loppuun käsitellyksi. Kohta 3. Valtuusto päättää todeta aloitteet 6, 7, 9 ja 10 keskeneräiseksi. Keskustelu asiasta jatkuu. Tämä keskustelu asiasta alkaa. Keskustelu päättyy. Hallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Ja sitten kohta 22 pöytäkirjamerkinnät. Ja tänne on tullut ilmoitus valtuustoryhmän muodostamisesta. Elikkä keskustan valtuustoryhmä ilmoittaa valtuustoryhmän muodostamisesta seuraavaksi vuodeksi. Puheenjohtajaksi valitaan Harri Hokkanen ja ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi Anne Kirmanen. Ja oliko nyt jotain 2 vuotta voimassa tämä? Seuraavat 2 vuotta voimassa. Heitetään pöytäkirja. Joonas, ole hyvä. Ymmärtääkseni hallituksen kokoukseen on kutsuttu tällä viikolla meidän kokoukasta. Mainita kunnialla. Hänelle on varajäsenelle lähetetty. On lähetetty kutsu. Eli ei ollut muita pöytäkirjamerkintöihin, eikä ole aloitteita eikä muuta. Eli valtuuston kokous päättyy. Kiitoksia kaikille.